skydive. What's up? No niin, morjesta Anniina. No morjesta. Tervetuloa Skydive Vaasaan. Kiitos. Kerroksä vähän, mitä ollaan menossa tekemään? Pitäis taivaista hypätä. Eli tandemhyppy. Tandemhyppy. Kenenkäs hullu idea tämmönen? Ihan oma. Kaikkien pitää kokeilla. Ei oo ketään syyttä. Ei. Ihan oma päähäpistää. Kyllä. Koulutus on saatu ja... Joo. Mikä sai luotua itsestään? Luotettava kuva. Joo, joo, kyllä. Se on kehittynyt siinä sitten viime näkemään. Kyllä se ihan hyvin. Kyllä, kyllä. Hyvin onnistunut. Kohta nähdään, miten se sitten menee käytännössä. Niin, toivotaan parasta. Kyllä. Mikäs jännitys ennen koneeseen astumista? Todella kova. 50. Todella kova. Varaa 11. 11, okei. Okay. Kyllä, kyllä. Ei siinä mitään. Odotellaan vielä hetki ja sitten mennään koneeseen. Kyllä. Ja käydään katsomaan 40, mitä maailma näytyy. If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home, when I'm from here, focused on my own way, with a never looking back to those who lived in fear. There was nothing I could do, there was nothing you said that could make me realize how much lucky I was. Just out of reach of the time. Talking to myself, but it's like I was too weak to be